Terve. Tässä on tällainen esittely näistä brittiarmeijan säärystimistä, joissa on Gore-Tex-kalvo. Eli tuotehan on nimeltään Gaiters GS MK2, ja GS hän tulee sanoista General Service. Eli missä jonkun asteesti ekokamaahan tämä on ollut tästä siitä rakenteesta, niin tämä on erittäin vahvan tuntuista korduraa, tämä pintapuoli. Ja sitten täällähän on jonkun asteinen hengittävä kalvo sisällä, ja sanotaan nyt vaikka näin, että se on suunnilleen Gore-Texia tai vastaava. Toiminto on aika hyvä, niin kuin Gore-Tex-mainen, eli ei ole kovin hiostava. Joku, jos nyt ajattelee, että tarvitseeko Gore-Tex säärystimiä yhtään mihinkään, niin kyllä tarvitsee, että jos vaikka lumi kenkäilee ja pitää ei-kalvollisia säärystimiä, niin hyvin nopeasti lahkeet on märät, mikä on ikävää. Ja sitten jos on kalvolliset säädystimet, niin se hikoileminen sitten on huomattavasti vähäisempää. Eli, tai ei se vähäisempää ole, mutta se kosteus pääsee karkaamaan sitten niistä lahkeista eteenpäin. Että jos ei ole kalvollisia säädystimiä, niin se on melkein ihan yksi lysti, pitääkö sitten säädystimiä tai ei, koska voi valita, että kasteleeko itsensä sitten hiestä vai kasteleeko itsensä suunnilleen sitten märästä lumesta jokainen tyylillään. Eli rakennehan on tämä päällinen kordura, missä on kalvo. Sitten meillä on täällä eessä tällaiset hassut koukut, mitkä saa kiinni kengännauhoihin, pysyy hyvin paikallaan. Nilkan ympärillähän on ihan kunnollinen tällainen venyvä kumilekkuhässäkkä, mitä ei voi kyllä sitten säätää. Se on vakio. Ja sitten meillä on erittäin vahvan oloinen kunnon YKK-vetskari. Ja sitten meillä on velcro-sulku. Ja velcro-sulun ylä- ja alapäässä sitten on nepparilukitukset. Näitähän on sitten useampaa eri pituutta. Tää nyt on sitten vähän modattu malli. Tai niinku long-malli, missä täällä yläosassa sitten on tällainen jonkunasteinen ei-hengittävä kangas lärpäke, millä on saatu sitten vähän lisäpituutta. Normaalistihan tässä mallissa olisi täällä ylhäällä 2 verinkiristyshässäkkää. Mutta mä oon näitä nyt vähän modannut sitten mieleisekseni. Ja sitten täällä alalaajassahan on reijät, mistä normaalisti tulisi sitten naru. Niin tänne näin, missä olisi sitten solmulla säädettävissä tämä pituus. Näitä on pikkusen nyt modattu, että alunperinhan täällä just on silleen, että on naru tässä, jossa kummassakin päässä on sitten kiristystokle. Täytyy sanoa, että se ratkaisu on ehkä vähän kyseenalainen, että onhan se kiva, että kummassakin päässä on tuollainen tokle, mutta niitä on yhteensä 4, se on hirveätä säätämistä. Ja mä huomasin itse, että se riittää, että on ylemmän säätää, ja sitten huomasin myös, että se alkuperäinen naru kyllä kannattaa korvata sitten jonkun asteisella venyvällä. Tällaisella narulla, niin se ei niin pahasti sitten kiristä pohjetta, kun sen kiristää kunnolla. Samoin mä huomasin, että tämä naruhässäkkä täällä alapäässä on vähän kyseenalainen, että sehän oli ihan perusnaru, missä täällä oli lukitettu solmulla, ja sitten tähän se tuli luuppi, mihin se pystyi solmulla lukitteen. No se luuppi aina oli tarttumassa kaikki oksia, pikkurisohja muutenkin hyvin epäkäytännöllinen, niin mun vanhoista säärystimistä sitten otin tämän tällaisen kumimaisen tämän vanhan soljen tähän ja ompelin sen paikalle, niin hyvin on täällä toiminut. Et suosittelisin kyllä, että jos näitä hankkii, niin ehkä pikkusen joutuu modaamaan ainakin tämän yläpään. Se nyt ei ole kovin vaikeaa tänne lähteä jotakin tällaista venyvää narua pujottamaan parin minuutin homma. Tää nyt saattaa sitten olla, että mistä näitä hankkii, mutta onpahan tietoinen, että se on vähän hazardi se alkuperäinen. MK1:ssä sitten on sellaiset metallivaijerit ja sellainen varsin mielenkiintoinen, olikohan sitten kumi sellainen juttu, mikä tulee tuonne kengän alle, ja se on sitten sellainen ratkaisu, että se kyllä rikkoo hyvät nahkakengät tai sen pinnan ainakin aika pahan näköiseksi, jos nyt ei ihan just oikein mene se vaijeri siinä, että kannattaa ehkä harkita niidenkin modaamissa tai sitten kannattaa tätä MK2-mallia niin sanotusti harkita. Toiminnallisestihan tuo on muuten aivan erinomainen, että vertaa tuollaisiin kaupallisiin Gore-säärystimiin, niin ei hirveästi nyt häviä. Totta kai se on DPM, kun se on katuuskattava. Hintaluokka on suunnilleen 20
20€, 25€ tai puntaa ylöspäin, vähän riippuu mistä ostaa. Et tota, siinä mielessä jos funtsii tuollaisia kore-säärystimiä ihan ei ylijäämästä, niin helpostihan sitä maksaa itsensä kipeäksi, 50€ tai 100€ voi mennä sen siljen tien. Se mikä nyt on hyvää tässä on Cordura, tämä pinta, että tämä kyllä oikeasti kestää metikossa. Että ei tarvitse ihan jokaista pikkurisua varoa, tota, ei kyllä ihan helposti rikki saa. Mä sanoisin, että on ihan suositeltava ostos, jos tarvitsee itselleen Cortex-säärystimiä, että pikkuset joutuu ehkä muuttelemaan, tai voidaan sillä alkuperäiselläkin asetuksella mennä, jos haluaa, mutta kuitenkin suosittelen.